No niin, eli meillä on tänään paneeli, jossa on teemana metsät, reilu kestävyyssiirtymä ja taiteen muutosvoima. Tosi suuri ja mahtipontinen otsikko. Tämä on tosi tärkeä teema, meidän aikakautemme isoimpia kysymyksiä. Minä olen tänään juontajana ja voisin nopeasti esitellä itteni. Eli minä olen Kähkösen Emma, taustani toimittajana ja kuvataidekasvattajana. Mutta ajat on semmoiset, että on nykyään täyspäiväinen metsäaktivisti, koska meidän metsät tarvitsee apua globaalisti ja lokaalisti. No niin, metsille vielä eka. Mä oon siis aina kiinnostunut se, että miten luonto voi, miten se toimii ja miten ihmiset on vuoroin luomassa rauhaa, vuoroin sotaa ja miten kaikki luonnon säännöt ja lait ja ihmisten säännöt välillä kolisee aika vahvasti yhteen. Ja siitä tässä aika isosti onkin kyse. Ja pohjoisen asukkina niin musta on tosi usein tuntunut, että aina on joku, joka tahtoo palaan pohjoisista luonnonresursseista. Ja aina vain tulee uudet raiteet ja uudet tiet, jotka vie meidän metsät jonnekin lähemmäs tai kaukaisempaan tehtaaseen. Ja joka vuosikymmen niin kaikille uusille innovaatioille pitää vaan kaavoittaa lisää teollisuusmaata. Mutta homma on vähän niin, että ei se ole vaan tämmöinen pohjoisen ihmisen perspektiivi, Teo Rovaniemeltä, vaan melkein ympäri maailman niin sitten ihmiset jakaa tämän kokemuksen. Kun tämä nykymallin teollisuus siis vaatii aina vaan lisää energiaa ja lisää biomassaa, että rattaat pyörii. Tai ainakin niin ne väittää. Ja luonnon kestokyky on sen verran ahtaalla, että nämä toimintatavat pitäisi miettiä aivan uusiksi. Eli reilummiksi ja terveelliksi ympäristölle, ja että meillä olisi kohtuullista riittävää hyvinvointia paikallisille yhteisöille jatkossakin. Ja tätä ilmiötä me kutsutaan kestävyyssiirtymäksi. Ja tämä kestävyyssiirtymä on se, mistä me täällä tänään puhutaan. Ja sen takia me ollaan tänne Soivaan metsään kutsuttu nytten luonnonläheisiä tieteen ja taiteen osaajia pohtimaan ratkaisuja. Joten nyt me päästään tähän perinteiseen kesäteatterifiilikseen. Eli kutsutaanpas täältä meidän kylämaisemasta upeat paneelistit lavalle. Eli kun minä kuultaneet lavalle, niin te vaan mylvitte ja poljette jalkaa ja taputatte ja hurratte. Ensimmäinen asiantuntija ja kylän hahmo on laulava biologi, opettaja ja sääksitutkija Paltamosta. Hyvät kaikki, hän on Vesa Hyyryläinen! Seuraavaksi hän on kirjoittaja ja tuottaja ja ekologista jälleenrakentamista ajavan, monille paikallisille tutun ja kauempaakin tulleille tutun Mustarinda-seuran jäsen. Hän on Laura Suurhasko. Seuraavaksi Tenojokilaaksosta kotoisin oleva taiteilija ja väitöskirjatutkija. Hän tutkailee muun muassa luonnontapoja kommunikoida sekä saamelaista tietoa. Esittelen teille Stina Aletta Aikion. Ja neljäs panelisti onkin tänään ihan ydinosaamisensa äärellä. Hän on nimittäin työntekijähankkeessa, joka aivan kirjaimellisesti käsittelee metsäsektorin oikeudenmukaista kestävyyssiirtymää. Sini Suomalainen! No niin, onko se lämmin? Onko teillä lämmin? Oliko tuvassa lämmin? Satuiko sisään? Pärjättekö te siinä vai katsotaan. No niin. Hei, kiitti ja tervetuloa tänne meidän kesäteatteriin. Nyt olisi tosi kiva kuulla teistä vähän lisää ja teidän alustukset, joita olette pohtineet tänne
Soivan metsän yleisölle. Ja kaikille tiedoksi, että näiden alustusten jälkeen meillä on vartin tauko, jolloin voi sitten jaloitella, lämmitellä, hakea hieman juotavaa ja syötävää. Ja sitten vartin jälkeen me palataan vielä tähän jatkuvaan paneeliosioon, jossa sukelletaan teemoihin vieläkin syvemmin. Noin, eli ensimmäinen puhuja uunista ulos. Vesa. Helpompi puhuu tälleen, kun mikki tässä. Mä oon tottunut siihen, kun yksi roolini on myöskin Eino Leino kvartetissa. Tämmöisessä Pan-Leino kvartetissa olen höpöttävä biologilaulaja, kerrotaan aina sitten runon taustoja ja niin poispäin. Mieluiten monta kertaa sitten otan laulumuodissakin niin mikin tähän tai sitten ollenkaan mikkiä, että jos on ihmiset niin lähellä, että voidaan olla tässä. Tosissaan Hyyryläisen Vesa ja olen Ahtaajan poika Haminasta, eli sieltä kotoisin. Kiertänyt ympäri ämpäri koko Suomen käytännössä. Joissakin paikoissa ollut hyvinkin pitkiä aikoja. Mä olen luontokärpäsen iskemä ollut. Näette, että mä oon jo joulupukin ikäinen, kun on valkoinen tukkakin. Niin luontokärpänen iski minun ehkä joskus 64 tai vähän ennen, koska 64 1.9. aloitin kansakoulun Haminassa ja muistan sen päivän hyvin sen takia, se oli siis 1.9. siihen aikaan lähdettiin aina syyskuun eka päivä ja silloin oli 6-päiväinen kansakoulu, lauantainakin oltiin koulussa ja minä muistan sen päivän, kun astuin portista sisään, Haminan keskuskoulun portista sisään, kun äiti ei saattanutkaan minua sinne, vaan oli Leena-täti, joka oli meidän kodinhoitaja. Ja minkä takia Leena-täti, kun äiti oli synnyttämässä pikkuproidia samaan aikaan, joka syntyi sitten samana päivänä. Se jäi tietysti palavasti mieleen. Minä koin siellä Haminassa ihan pikkuskidinä jo luontokokemuksia. Mulla oli työläisperhe, isä oli ahtaaja tosiaan satamassa ja äiti jotain sähkölaitoksen hommia teki. Ja vanhemmat vei meitä hyvin aktiivisesti metsään. Käytiin marjassa, sienessä, juhannussaaressa. Muistan monia kesäisiä iltoja jossain Haminanlahdella. Istuin veneen kokassa, meinasin nukahtaa jo välillä, kun siellä laskettiin pitkää siimaa ja verkkoa. Oltiin isä ja muutaman sukulaismiehen kanssa kalassa siellä. Että sieltä alkoi oikeastaan mun luontokokemukset ja voin sanoa, että ehkä minun kohdalla kuitenkin se on aika sisäsyntystä, että mä olin vähän semmoinen luontohullu ihan pikkupojasta lähtien. Muistan esimerkiksi 6-vuotiaana suurin piirtein, kun oltiin poikien kanssa jotain piiloleikkiä ja mä sitten huomasin, että joku pörisiä oli mun edessä ja otin sen kiinni tuohon kämmeniin ja katoin sitä ja mä tiedän nyt sen, että se oli Noctua pronuba, eli se oli iso morsiusyökkönen, semmoinen aika isokokoinen kaunis yöperhonen, jolla on keltaiset hienosti näkyvät takasiivet. Oikeastaan se on sellainen, mitä mä usein muistelen senkin takia, että sitten myöhemmin mä ensin opiskelin luokan opettajaksi, olin Hämeenlinnan OKL:ssä, ja sitten näinä ensimmäisenä peruskoulun opettajavuosina, niin siihen mennessä mä olin monissa eri yhdistyksissä. Esimerkiksi olin jo aika nuorena luonnonsuojeluyhdistyksen jäsen ja lintuporukoissa ja niin poispäin. Niin sitten kun mä opetin pikkulapsia, niin hyvin useasti me lähdettiin pikkulasten kanssa, mä näytin heille esimerkiksi lintujen rengastusta ja kerättiin perhosia, katsottiin niitä ja niin poispäin. Et se voimakas harrastuneisuus oli nuoressa miehessä. Ja sitten myöhemmin, kun olin noin 15-20 vuotta ollut luokanopettajana, niin päätin, että jos opiskellaan vähän lisää ja eksyin Helsingin yliopistoon. Ja en ole katunut sitä aikaa. Mulla oli ilo ja onni tutustua akatemiaprofessori Ilkka Hanskiin ja hän oli mun lopputyön ohjaaja yliopistolla ja mä olin semmoisessa metapopulaatioryhmässä, joka on kansainvälisestikin melko tunnettu.
ja arvostettu ryhmä, joka tutkii luonnon monimuotoisuutta eri tavoin. Sen jälkeen, kun valmistuin biologiksi, niin olen sitten toiminut biologin tehtävissä erilaisissa opinahjoissa. Esimerkiksi aika pitkän aikaa tuolla Lammin biologisella asemalla vedin tämmöisiä ekologian kenttäkursseja biologian opiskelijoille. Silloin mun substanssi- tai asiantuntijuusala oli hyönteiset ja perhoset, mutta toki niin lintujen rengastajana näytin myöskin opiskelijoille, tutustutin heitä lintuihin ja luontoon yleisesti ottaen. Sitten on myöskin toiminut niin opettajan kouluttajana, muun muassa jonkun vuoden tuossa Kajaanin OKL:ssä, vähän ennen kuin Kajaani sitten lakkautettiin, niin opetin siellä biologiaa ja sitten Tampereen yliopistossa lisäksi näitä töitä. Nykyään olen eläkeläinen näistä viroistani, mutta mulla on 13 vuotta ollut tämmöinen toiminimi, jonka puitteissa sitten oikeastaan teen sitä, mikä on takkiin tarttunut matkan varrella. Sen toiminimen nimi on Paltamo Pandion. Paltamo kertoo sen, että olen Paltamossa nykyisin. Pandion tarkoittaa Pandion halieettusta, eli se on sääksinimisen linnun tieteellisen nimensä alkunimi. Siinä moodissa niin olen tehnyt valtavasti erilaisia asioita. Et esimerkiksi pidän kursseja, olen opastanut tänäkin kesänä joitakin ulkomaalaisryhmiä myöskin tuolla luonnossa. Lintuihin ja muihin asioihin tutustutaan heitä. Lisäksi teen aika paljon konsulttihommia, ihan tämmöisiä asiantuntijahommia esimerkiksi kunnille, ja vaikka maakunta saattaa tilata jonkun luontoselvityksen, niin teen heille. Myöskin tuulivoimayhtiöille olen tehnyt selvityksiä. Se on oikeastaan sitä ammattipuolta, mutta sitten minussa on palava into luonnonsuojeluun. Voi sanoa, että olen luonnonsuojelija ihan henkeen ja vereen. Olen niin vanha jo, että oikeastaan mulla ne ensimmäiset aktiviteetit alkoi jo siellä 70-luvulla. Tiedätte Koijärven tapahtumat Hämeessä. Mä olin siihen aikaan opiskelemassa Hämeenlinnassa ja niihin aktiviteetteihin sitten osallistuttiin. Ja se on jatkunut läpi mun elämän, ja tällä hetkellä esimerkiksi olen tuolla Paltamon pitäjässä paikallisen luonnonsuojeluyhdistyksen puheenjohtaja, ja samoin sitten Kainuun tasolla niin tällä hetkellä on ilo olla myöskin Kainuun luonnonsuojelupiirin puheenjohtaja. Ja tiedätte varmaan ihan kaikki, että mitä kaikkea tällaisten yhdistysten tavoitteet pitää sisällään, että me pyritään vaalimaan kaikin tavoin luontoa, ja siihen mahtuu sotaa ja siihen mahtuu neuvottelua ja siihen mahtuu pitkien lausuntojen tekemistä, siihen mahtuu jopa sitten niin valituksia hallinto-oikeuksille ja niin poispäin. Kaikkea sitä. Ennen kaikkea minä rakastan luontoa. Voi sanoa, että tämän ajan toukokuun lopusta tuonne heinäkuun loppuun asti, niin mä oon vähintään joka toinen päivä kiipeän puuhun. Seuraavan kerran kiipeän huomenna aamulla, jos elän vielä, niin olen tuo Pyhäjärvellä ja menen Maakotkan puuhun ja haen sieltä 5-kilosen poikasen, ja on tämmöisessä Luken tutkimuksessa mukana, niin kiinnitetään tälle poikaselle satelliittilähetin selkään, koska halutaan tutkia näiden lintujen lentoja, niiden suhdetta muun muassa, että miten ne vaikkapa selviää erilaisista rakennelmista tuolla luonnossa ja miten kauan ne elää ja missä ne elää ja niin poispäin. Mulle luonto on myöskin ääniä. Tämä soiva metsä on aivan ihana paikka, koska silloin kun esimerkiksi joskus olen tehnyt muun muassa vaikkapa Eläintieteen museolle Helsingissä, muistan aikana Lauttasaaren Poliisiniemen, niin 4 kilometrin alue, jossa tehdään pesimälinnustoselvitys. Se tarkoittaa sitä, että sun pitää kävellä se 4 kilometrin alue rauhalliseen tahtiin,
ja sinä kuulet ne linnut, sä et näe niitä. Sun täytyy tunnistaa vaikkapa punakylkirastaan chirp-ääni, että se on nyt punakylkirastas siinä ja niin poispäin. Luonnon äänet on valtavan tärkeitä mulle ollut aina ja edelleen. Ne ei ole pelkästään lintujen lauluja, ne on vaikka tätä sateenropinaa ja tuulen huminaa ja niin poispäin. Ehkä tässä sitä, mitä halusin tästä. Kiitos. Kiitos. No niin, kiitos Vesa äskeisestä, että todellakin melkoinen kokemusasiantuntija, mitä tulee menneisiin vuosikymmeniin. Ja otetaan vielä loppukaneetiksi sun aloitukselle vaikka just se, että kun on noin paljon puuhannut ja kausittain joka toinen päivä kiipeää puuhun, niin montako kalasääskeä sitä oot ehtinyt rengastaa tähän mennessä? No tässä Kainuussa itse asiassa kalasääsken mä aloitin vasta 2008. Lukuja, montako on kalasääskeä? noin 1500 poikasta plus sitten yli 20 aikuista ollaan valjastettu satelliittilähettimille, paljon. 1500 kalasääskeä rengastettu. Kiitos. No niin. Seuraava saapuja järjestyksessä, eli Suurhaskon Laura. Olemme siis antaneet paneelisteille just vapaan muodon ja joustavan aikarajan näille alustuksille. Ja sitten kaikki saavat just antaa palan ajatuksistaan tässä aluksi, mutta sitten me yleisönä voidaan myös sitten kysellä heiltä paneelin loppupuolella lisää. Tosi kiva olla täällä ja ihanaa, että tekin olette tällaisia kuin joukoin, vaikka tässä olikin vähän tämmöistä viivästystä. Mä oon tosiaan Laura Suurhasko. Mä valmistuin filosofian maisteriksi taiteen tutkimuksesta ja sitten mä oon paljon kiinnostanut niin kuin nykytaiteen ja kestävyyssiirtymän väliset leikkauspinnat eri tavoin ja myös monilajinen etiikka tai oikeudenmukaisuus. Ja sen takia metsät on jotenkin tosi lähellä mun sydäntä. Ja tällä hetkellä mä unelmoin jotenkin tietäni kohden jonkinlaista seikkailevaa tutkijuutta, joka koostuu kirjoittamisesta ja erilaisista työpajoista ja jotenkin toisenlaisia tulevaisuuksia kuvittelevasta toiminnasta ja sitten vähän erilaisista jotenkin ihmettelystä ja oleilusta. Ja ehkä tämän paneelin kannalta olennainen viitepiste on just, että mä oon 3 vuotta toiminut Mustarinda-seuran jäsenenä ja sitten myös sen taiteilijaresidenssiä pyörittävässä taloryhmässä. Se on niin kuin täällä lähistöllä, eli tunnin matkan päässä autolla se Mustarinda-seuran talo. Ja meidän toiminta keskittyy just niin kuin ekologisen jälleenrakennuksen edistämiseen ja eri tavoin tiedettä ja taidetta yhdistelevään toimintaan. Ja sitten semmoisiin niin kuin ehkä käytännön kokeiluihin siitä, että mitä hyvä, kestävä elämä voisi tarkoittaa. Ja Mustarinda on ollut mulle tosi merkittävä myös siitä syystä, että vaikka mulla on aina ollut jotenkin niin kuin tosi läheinen suhde metsiin, niin mä oon itse kasvanut Helsingissä ja asunut Helsingissä. Ja kun mä ekaa kertaa tulin tänne, sitä Mustarinda-taloa ympäröi sellaiset ikimetsät, jotka ei ole koskaan ollut missään käytössä. Että ne on aina saanut kasvaa vapaasti ja ne on monta 10 000 vuotta vanhoja, niin riippuen siitä, että miten lasketaan. Niin jotenkin se kokemus niistä metsistä oli vähän semmoinen lumouksen kaltainen, että se mun käsitys siitä, että mitä metsä ylipäätänsä on, niin muuttui tosi radikaalisti. Ja siitä ehkä niin kuin, jotenkin siitä lähtien on katsonut tosi eri tavalla niin kuin sitä, että mikä on suomalaisten metsäsuhde ja mitä kaikkea se tarkoittaa ja mitä me ymmärretään metsiksi.
ja miten sitä voisi jotenkin miettiä eri tavalla. Tämä oli ehkä mun vähän lyhyempi alustus. Ei mitään, se oli just hieno tollaisena. Kiitti Laura. Okei, eli Vesa ja Laura ovat pitäneet puheenvuoronsa. Sitten miten Stina? Kuuluuko? Hei, eli mä oon Stina Aletaikio tai Kultal Olavi Kirsi Stina, niin kuin saamelainen nimeni kuuluu. Mä itse asiassa mietin, kun mua pyydettiin tähän, että kun mä olen Utsjoelta kotoisin ja Utsjoen aluehan on pinta-alaltaan enimmäkseen jänkää, joka tarkoittaa sitä, että siellä ei ole puita. Ja sitten mä mietin, että okei, mikä on metsä ja onko metsä puut ja onko metsä sellainen, jossa on puita. Ja sitten mä ajattelin sitä, että pohjoissaamenkielinen sana miehchi on sana metsä lähinnä. Ja miehchi ei tarkoita metsää sellaisena kuin se ehkä suomen kielessä tarkoittaa, vaan metsä on paikka, jonne mennään tekemään asioita, tai miehchi on paikka, jonne mennään tekemään asioita. Ja sama paikka voi olla paatsomiehchi tai luomemehchi. Eli siis se voi olla porometsä tai paikka tai hillapaikka. Ja mä ajattelin, tai mä puhun metsästä siinä tapauksessa tästä näkökulmasta, jolloin metsä on siis mulle suhde. Metsä on ennen kaikkea suhde, tai se on suhteita, ja se on monia suhteita. Ja ja sitten, mitä mun piti sanoa, mä en mene liian syvälle vielä. Ja mä itse asiassa tällä hetkellä hyppäsin taiteesta yhteiskuntatieteisiin kylmiltäni kirjoittamaan väitöskirjaa. Ja mä kirjoitan väitöskirjaa siitä, että miten kolonisaatio ei vaikuta ainoastaan menneisyyteen ja nykyhetkeen, vaan myös mahdollisiin tulevaisuuksiin. Ja katson sitä nimenomaan semmoisten paikkasuhteiden näkökulmasta, että miten Tenojokilaaksossa suhteet muuttuvat kolonisaation seurauksena ja millä tavalla se suhteiden muutos vaikuttaa myös niihin tulevaisuuksiin, joita voi syntyä. Ja mun tausta on tosissaan taiteissa ja mä oon valmistunut mediasta, mutta mä oon tehnyt ihan tosi erilaista taidetta. Mä päädyin tekemään semmoisia taideteoksia, niitä voisi sanoa ehkä tila- tai ympäristötaideteoksiksi, tai ne ovat jotain, tuuli ottaa, anteeksi. Mutta ne on ennen kaikkea myös semmoisia niinku suhdetta kuvaavia ja suhteissa olevia, että mä aina haluan, että että se paikka saa vaikuttaa niihin, että ne eivät ole pysyviä. Niille aina tapahtuu jotain. Ja jotenkin niin kuin mä ennen kaikkea ajattelen, että taiteenkin jotenkin tärkein tehtävä on olla suhde ja jotenkin ylläpitää suhteita ja keskustella suhteista. Ja mä olen ikionnellinen, kun mun tällä hetkellä Lapin yliopiston ulkopuolella olevan teoksen otti omakseen orava, joka siis käyttää sitä käpyvarastona sekä syö sitä teosta. Kiitos. Kiitos Tina. Hienoa, kun luonto valtaa alaa ja ottaa haltuun. Ja kiitti tässä vaiheessa jälleen kerran tekniikalle, joka niin kuin auttaa meitä tässä näissä olosuhteissa. Ja musta tähän tilanteeseen tuo vaan hauskaa tilannehuumoria se, että mulla on täällä Vesa, Sini, Laura ja Stina puhumassa, mutta sitten tämä myrsky Ulla niin kuin nappaa aina mikrofoniin. Se on aina Ulla, josko hän on häikkää. Kiitos Stina. No sitten meillä onkin Sini. Ja jotta sitten pysytään, minä tuossa alussa kerroinkin kaikkien tittelit ja näin, niin sitten Sini, niin sitten hän edustaa mielenkiintoista hanketta ja on niin kuin moniroolinen toimija yhteiskunnassa niin kuin muutkin. Niin minkälainen on sun alustuksesi meille? Moikka! Me kerron kanssa nyt pohjustukseksi muutaman sanan omasta historiasta, mutta lyhyesti.
Eli mulla on siis sellainen tausta, että mä valmistun tuolta kansantaloustieteestä Valtsikasta ja sitten kauppatieteistä Aallosta. Ja mulla on ehkä niin kuin ei ole ollut mitään kovin ihmeellistä luontosuhdetta, vaan mulla on enemmänkin ollut sellainen ajatus, että minun inhottaa, kun asioita tehdään tyhmästi. Ja siitä lähti, no ei oikeastaan, siis se oli vielä nuoruutta, kun olin pitkään viestintäkonsulttina töissä, ehkä 10 vuotta erilaisia lobbaus- ja myyntijuttuja tekemässä, kunnes sitten tajusin ja totesin pomolleni, että mulle on ihan sama, minkä kopiokoneen asiakkaat ostaa, ja sitten siitä pikkuhiljaa sitten valuin yrittäjäksi tiedeviestinnän puolelle. Ja sitten sillä saralla on tehnyt monenlaisia hommia. Ehkä se alkoi niinku tämmöinen puoliaktivistimainen toiminta 10 vuotta sitten tuommoista hävikkiruuan parissa. Et me oltiin perustamassa Suomeen hävikkiruokaravintolaa, sen nimi oli Loop, se oli tuolla Lapinlahdessa, ehkä muutamat kävikin siellä. Se oli niinku, minusta silleen hyvä projekti, vaikka se oli ihan hirveetä, koska me ruvettiin kylmiltään pyörittää sitä ravintolaa, eikä tiedetty mitään siitä hommasta, mutta viestintäprojektinahan se oli mahtava, koska sitten sen jälkeen tapahtui hirveästi asioita, niin kuin vaikka S-ryhmät aloitti ne ilta-alet ja monenlaisia juttuja. Ja siitä tuli semmoinen into, että niin kuin tekojen kautta voi vaikuttaa. Ja sitten se siitä siirtyi, että sitten tein nyt 6 vuotta tekstiilien kiertotalouden kanssa hommia, ja siinä tehtiin tosi paljon taiteilijoiden kanssa yhdessä, ehkä päästään vielä myöhemmin puhumaan siitäkin. Mutta nyt sitten, miksi olen täällä, kiitos kutsusta, niin on semmoinen strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama pitkäaikainen eli 6-vuotinen ohjelma, joka keskittyy oikeudenmukaiseen kestävyysmurrokseen. Ja siinä olen mukana semmoisessa kuin Fortran, eli metsäsektorin oikeudenmukainen kestävyysmurroshankkeessa. Ja kerronko siitä nyt vähän? Ehkä kerron muutaman sanan. Eli siinä halutaan kartoittaa, että on siis ihan tällainen luonnontieteellisesti laskettuna, minkälainen on ekologinen katto Suomen metsien käytölle. Ja sitten halutaan pohtia myös, että minkälainen on se sosiaalinen pohja, että minkälaista metsien käyttöä sitten suomalaisten kulttuuri ja hyvinvointi vaatii. Ja nyt voitte uskoa, että tämä jälkimmäinen on aika paljon vaikeampi määritellä, mutta siinä on tosi fiksuja sosiaaliantropologia, jotka yrittää sitä työtä tehdä. Ja sitten vielä, miten tämä murros, joka nyt ekologista näkökulmasta on väistämätön, niin miten se tehtäisiin sellaisella oikeudenmukaisella ja hyväksyttävällä tavalla. Mutta jutellaanko niistä myöhemmin lisää? Otetaan tämä haltuun. Näin. Okei, tässä oli meidän upeiden panelistien alustukset, ja sitten ennen kuin me siirrytään just tuollaiselle lämmittelevälle tauolle, joka on 15 minuuttia, niin minä vielä nopeasti kysyn teiltä tämmöiset niin kuin käsiäänestykset, että niin kuin mitä metsänpuolustajan tai ympäristön puolustajan rooleja te näette itsellänne. Niin ketkä teistä identifioituu tutkijoiksi tai väikkäritutkijoiksi? Käsi ylös. Joo, tämmöinen tutkijajakauma. Kuka on taiteilija tai menee taide edellä? Noniin, 3 taiteilijaa. Kuka on sanoa, että on aktivisti? Joo. Onko meillä täällä lobbareita paikalla? Okei. Ja ketkä on luonnonystäviä? Kaikki kädet ylös. Yes, okei. Hei, nähdään täällä vartin päästä. Mennään syvemmälle näihin teemoihin. Kun minä sanon, te sanotte. No, ei nyt sen. Tässä on maailman hiljaisin Freddie Mercury, kun tein tätä ääntä ja yleisö vastasi. Hei, eli tosiaan ohjelma jatkuu. Siellä tiedoksi kaikille, jotka haluavat osallistua ja keskittyä. Jos olette kauempana metsässä, niin ohjelma jatkuu kesäteatterilla.
Jees, tervetuloa takaisin. Jees, pitkin polkuja saapuu väki. No niin. Eli nyt me päästäänkin tähän meidän paneeliosioon, keskustelemaan osioon kestävyyssiirtymästä. Miten tämä ekologinen kestävyyssiirtymä olisi reilu ja mistä kaikista eri näkökulmista ja mitä erilaisia yhteiskunnallisia, kenties taiteellisia tai muuten yhteisöllisiä keinoja me voitaisiin käyttää, että tällainen parempi tulevaisuus olisi joskus todellinen. Niin nyt me testataan tekniikkaa. Kyllä. Noniin. Vain pikkusen ullaa. Noniin. Okei, niin käytäisikö tästä sitten, haluaisin jutella teidän kanssa seuraavaksi siitä, että miten te näette teidän omassa työssänne ja elämässänne, että miten metsät voivat tässä niin kuin, tällä hetkellä. Voitte puhua teidän niin kuin, oman kotiseutunne ja sitten teidän omien yhteisöjen kautta. Eli miten metsät voivat nyt 20-luvulla ja teidän niin kuin, oman kokemanne elämän aikana. Ja ehkä nyt, niin kuin, koska meillä on kuitenkin täällä niin kuin pitkä linjan kokemusasiantuntijoita, niin sitten korostetaan sitä niin kuin tämänhetkistä kuumaa tilannekuvaa, miten metsät voivat. Ja siihen sitoutuva muu ympäristö ja ihmiset. Stina. Miksi mä aloitan? Apua. Minä vähiten olen tämän asiantuntija. Jos mä ajattelen niin kuin Olisiko mahdollista käyttää vain näitä varallisia rikkejä ja Jes. Onko nyt parempi? Hyvä. Jos mä ajattelen niin kuin omaa kotiseutua, jonka tunnen niin kuin parhaiten, niin sehän on niin kuin jotenkin tämänhetkinen tilanne on niin kuin, siis ennen kaikkea superhälyttävä sen takia, koska ilmastonmuutos vaikuttaa niin paljon nopeammin pohjoiseen kuin muihin alueisiin. Ja se näkyy niin kuin ennen kaikkea siitä, kun sanoin, että tulen alueelta, joka on enimmäkseen jänkää, niin meillä on siis valtavan kokoisia palsasoita. Ja ne palsat, joka siis tarkoittaa sellaista kumparetta, jonka sisällä on siis jäämöykky, semmoinen ikijäämöykky, ja ne siis sulaa. Joka tarkoittaa sitä, että sen alueenhan niin kuin lämpeneminen koko ajan vaan kiihtyy ja kiihtyy, koska sitä jäätä on siellä vähemmän. Joka tarkoittaa sitä, että taas seuraavana vuonna siellä on vaan entistä lämpimämpi. Ja jotenkin se, ja siis ennen kaikkea siis, niin sitten mikä puolestaan on jotenkin silleen puiden tilanne, tai koska Utsjoesta on niin vaikea niin puhua siitä näkökulmasta, mutta olin siis sellaisessa projektissa, jossa tehtiin yhdessä Muttusjärven paliskunnan kanssa heidän metsäoikeustyötä, ja siellä käsiteltiin sitä, että mikä niiden metsien tilanne on, jotka on hakattu 60-70-luvulla, koska Metsähallitus oli tehnyt omat laskelmansa, jotka sanoivat, että nämä metsät ovat kasvaneet näin ja näin paljon. Ja Jan Saijets, joka oli meillä tutkijana siinä mukana, niin haki laserkeilausaineistot koko siitä alueelta ja teki sellaisen kartoitustyön siitä. Ja se totuus on se, että ne metsät kasvaa siellä, tai puut kasvavat siellä superhitaasti, joka tarkoittaa sitä, että se uusiutuminen on ihan todella hidasta. Ja se ei ollenkaan vastannut niitä lukuja, mitä Metsähallitus oli esimerkiksi ilmoittanut. Ja mä niin kuin ennen kaikkea jotenkin ajattelen suhteessa niin kuin pohjoiseen aina aikaa. Tai että kun aika nyt on muutenkin niin vaikea käsite, mutta jotenkin, että pohjoinen on tosi hidas. Sen niin kuin ennen kaikkea rytmi on niin kuin tosi hidasta. Asiat on vanhoja jotenkin. Niissä on semmoinen, mä niin kuin ajattelen, että jos me ollaan kaikki samaa materiaa, koska ydinfyysikot sanovat, että materian määrä maailmankaikkeudessa pysyy samana,
niin se materia siellä on semmoista hidasliikkeistä ja vanhaa. Ja mä ajattelen, että kaikki se niin kuin nykyajan nopeus rikkoo ennen kaikkea sitä rytmiä tai sitä, niin kuin, sitä sen materian liikkumiskykyä tai sen niin kuin materian jotenkin kykyä olla olemassa. Ja sen takia meidän pitäisi olla niin kuin äärimmäisen varovaisia sen kanssa, että kuinka jotenkin nopeasti me muutetaan sitä tai kuinka radikaalisti me puututaan siihen ja paljonko me annetaan sille aikaa toipua. Kiitos. Just se, että olet Utsjoelta ja tänään Metsäpaneelissa, niin musta se on arvokas siitä näkökulmasta, siis monistakin näkökulmista, mutta että samaan aikaan kun me ollaan suojelmassa metsiä, niin me ollaan todistamassa tätä suurta muutosta ilmastonmuutoksen kautta, jolloin uudet alueet metsittyvät ja maisemat muuttuvat, biotooppeja pohjoisimpia katoaa, eli samaan aikaan kun erinäiset lajit siirtyvät pohjoiseen, niin sitten ne jyräävät niin paljon kaunista ja upeaa ja pitkäikäistä. Jos tunturin määritelmä on se, että siellä ei metsä humise, niin joudumme määrittelemään monta paikkaa uusiksi. Haluaisin sulta kysyä vielä, että ootko kun sinä teet paikka- ja tilataidetta, niin millä tavalla sinä olet omassa duunissasi niin tarttunut just näihin ympäristöteemoihin? Se just aikaisemmin tässä just nopeasti sanoitkin, että olet tehnyt sellaisia teoksia, jotka on oravillekin saavutettavissa ja vallattavissa. Niin haluaisitko kertoa jostain? Joo, siis kävi niin, että en mä tiedä, elämäni muuttui, kun siis Utsjokea uhkasi timanttikaivos. Sieltä, mistä Jenny eli isoisäni isä on kotoisin, niin sen alueen päälle oli tulossa timanttikaivos. Ja tietenkin se kaivoshan olisi ollut niin kuin noin 100 hehtaaria se itse kaivos ja sitten varmaan toiset 100 hehtaaria se ympäröivä alue. Eli puhutaan niin kuin tosi paljon isommasta alueesta kuin vain kotitalosta, mutta totta kai saamelaisillehan myös koti on kotipaikka, joka tarkoittaa enemmän kuin taloa. Ja sitten on kotialue, joka on niin kuin se kaikki, saattaa olla se kaikki, missä porot kulkevat esimerkiksi. Ja jotenkin silloin mä niin kuin jotenkin aloin ajatella taiteen tekemistä myös toisin, koska oli yhtäkkiä joku semmoinen turvallisuuden tunne järkky tosi niin kuin radikaalilla ja rajulla tavalla. Et mä en jotenkin niin kuin ehkä toipunut siitä enää ennalleen, että vaikka me saatiin estettyä sen kaivoksen tuleminen, niin silti joku sellainen niin kuin semmoinen seuraava pelko jäi. Ja sen seurauksen mä aloin niin kuin miettimään tosi paljon ja sitten ylipäätänsä niin kuin saamelaisissa yhteiskunnissa alettiin keskustelemaan tosi paljon kaivoksista ja niin kuin, siitä, että minkälaisia kulutushyödykkeitä me niin kuin käytetään ja muuta. Ja silloin mä päädyin tekemään sellaisen teoksen säilykepurkeista. Niin kuin, että tavallaan mä mietin, kun tuedji, eli saamen käsityö, tehdään materiaaleista, jotka ovat meitä lähellä, eli ne ovat ikään kuin ruoan sivutuotteita. Ja sitten mä ajattelin, että me ollaan kaupunkilaistuttu, niin sittenhän säilykepurkit ovat osa myös meidän todellisuutta. Ja sidoin niitä sitten, se tuli Saamelaismuseo Siidaan, niin sinne ulkomuseon puihin, ja halusin, että jotenkin se näkyy, että se on niin kuin läsnä jotenkin se meidän kuluttaminen ja sitten samaan aikaan, että se siellä oleva paikka ruostutti ja repi sen ihan rikki, että jotenkin että se näkyy se suhde siinä, että me vaikutetaan, meidän paino on tässä paikassa läsnä, ne kaikki kaivokset on tässä läsnä, vaikka ne ei olisi meidän takapihalla, joita kyllä on saamelaisalueella, ei kylläkään Suomen saamelaisalueella tai nykyisellä Suomen saamelaisalueella, mutta muualla on. Et ne näkyy, mutta niin ne paikat ovat edelleen myös läsnä ja ne vaikuttavat. Tai jotenkin, että
koska mä oon joskus sille, Ulla halusi puheenvuoron myös. Ullalla on asiaa. Ja mä jotenkin, niin kuin, mulla on myös joskus tosi vaikea, kun me puhutaan luonnosta. Ja saamen kielessähän ei ole sanaa luonto. Et jos saamen kielessä sanoo luenttu, sillä tarkoitetaan luonnetta, eikä luontoa. Ja mä tavallaan ajattelen, että joskus me puhutaan luonnonsuojelusta, niin meidän pitäisikin puhua luonteensuojelusta. Tai jotenkin silleen, että me suojellaan sitä, mikä siinä paikassa on läsnä. Ja mä jotenkin halusin myös, että siinä taiteessa ne paikat on läsnä, että se luonne on läsnä. Että ne on toimijoita, ne on aktiivisia toimijoita. Et joskus musta tuntuu, että me ihmiseläimet käyttäydytään ikään kuin me oltaisiin ainoita aktiivisia, ikään kuin me voitaisiin sillä vaan suojella. Ja joku semmoinen niin kuin paikan tai muiden toimijoiden tahto ja semmoinen niin kuin agency, toimijuus jää jotenkin varjoon. Ja sen mä halusin, että se on niin kuin läsnä. Että jotenkin, että se taide ei koskaan voi pysyä sellaisena, se ei ole museoitavaa, sitä ei voi ne paikkojen luonteet muuttaa sitä niin kuin ne itse haluavat. Yes. Tosi hyvä, että otit just nämä kaivoshankkeet esiin, ja sitten mun tämmöinen niinku oma pyyntö yleisölle olisi se, että jos niinku tämän paneelin jälkeen niin haluatte syventyä teemoihin, niin tarkistakaa, että kuinka monta kaivoshanketta on vaikka niinku Suomen valtiotakin laajemmalla alueella, niin Pohjolassa vireillä, ja tälläkin hetkellä, kun me olemme täällä, niin Repparfjordin vuonolla niin on aktiivinen vastarinta. Kyllä. No niin, nyt huudahdetaan Repparfjordin puolustajien puolesta. Repparfjord ei ole yksittäistapaus, mutta siis on tällä hetkellä siellä meneillään. Ja käsittääkseni ottavat yhä ihmisiä vastaan, eli solidaarisuudesta. Ja voi kesällä reissata vuonoille, ja ei vain maisemia katsomaan, vaan lähettämään viestin jättiyhtiöiden pomoille, että ei ryöstetä näitä maiden antimia. Kiitti. Minusta olisi luontevaa hypätä tästä sitten. Jatketaan taiteen piirissä. Eli miten Laura sinä näet vaikkapa niin kuin Mustarinda-yhteistöissä niin sen, että minkälainen huoli eri yhteisöillä on meidän metsäluonnosta ja sitten miten se itse pääset havainnoimaan tai kuulemaan, että miten metsät voi, mikä on tilanne? No Mustarindan työ on ollut tuossa just aika niin kuin mielekäs konteksti olla mukana. Meillä on nyt semmoinen valmisteluhanke taidekansallispuistosta, joka suojelisi Vaara, Kainuun metsäluontoa. Ja sen tarkoituksena on nimenomaan just tuoda niin kuin paikallisia toimijoita ja tosi erilaisia ääniä yhteen ja kuulluksi. Ja niin kuin osana sitä, niin kuin se on uudenlainen kansallispuiston idea siinä, että siellä olisi niin kuin taide olisi eri tavoin läsnä ja sitten myös tämmöinen niin kuin paikallinen matkailu ja jotenkin paikallinen elinvoima säilyisi. Niin siinä on niin kuin jonkin verran just päässyt kuulemaan, tai niin kuin selkeytyy jotenkin se käsitys siitä, että miten erilaisia käsityksiä ihmisillä on siitä, että mitä metsäluonto voi ja mikä on niin kuin semmoinen hyvinvoiva metsä. Ja sitten just tietty huoli niin kuin, vaikka tai siis tästä niin kuin toimeentulosta ja erilaisista elinkeinoista. Mutta se on ollut niin kuin kyllä jotenkin tosi avartavaa siinä, että se on vähän jotenkin muistuttaa semmoista diplomatiaa, että pitää ottaa niin kuin tosi erilaisia toimijoita huomioon ja kyetä semmoiseen niin kuin keskusteluyhteyteen myös niin kuin eroavaisuuksien ylitse. Ja niin, no se on ollut monenlaista.
Onko sulle tullut, kun puhutaan vaikka ilmastonmuutoksesta tai metsien tilasta, niin jos muistelee vaikka menneitä vuosia, niin sitten onko jokin tullut sellaisena yllätyksenä, että se on niin kuin oikein iskenyt tunteisiin, että onko tilanne tosiaan niin kuin tällainen, oletteko tosissanne, onko joku niin kuin muutoksen nopeus yllättänyt, kun voitaisiin ehkä puhua, että siis me joka vuosi opitaan lisää ja tutkimustietoa tulee lisää. Niin kuin mua henkilökohtaisesti vai? Joo, kiinnostaa sun henkilökohtainen. Joo, kyllä. Ja ihan niin kuin sillai ehkä julkista keskusteluakin seuraamalla tai jotenkin sitä niin kuin tutkimustietoa seuraamalla, niin kyllähän se aina jotenkin sekä yllättää, että sitten toisaalta tuntuu siltä, että no joo, on semmoinen toivoton olo siitä, että vähän niin kuin osaa jo odottaa niitä huonoja uutisia. No, mitä sanoo tutkimuksen ja tieteen edustaja ja meidän pitkän linjan opettaja? Osaatko valaa toivoa? No tekee mieli tietysti, ja esimerkiksi kun pidän vaikka kursseja jossakin, niin yritän mahdollisimman positiivisesti tietysti tuoda sitä luonnon kauneutta. Tuossa kun ollaan tätä alkuingressiä tässä esitelmää, että sä kysyit nämä kysymykset meiltä, että kuka on tiedettä ja taidetta ja lobbaamista ja aktivismia, niin mun näkökulma on nyt ja kokemusperäisesti tietysti se, että kaikkia niitä asioita, tiede ja tieto tietysti, tieto voisi sanoa 1 000 000 kertaa, että välillä tuntuu tosi typerryttävältä se, kun on niin monessa mukana. Niin kuin esimerkiksi tässä mä olen siinä kansallispuiston johtoryhmässä myöskin ja tuomassa sitten esimerkiksi luonnonsuojelupiiriin ja luonnonsuojelijoiden kaikkinaista tietoutta ja muuta tietotaitoa sinne. Kyllä se toivottomuus jossakin kohdassa aina silloin tällöin tulee sieltä jostakin nurkan takaa ja itkettää ja surettaa monet asiat. Jos nyt ajattelee vaikka sitä, kun nyt sanon sitä kokemusta, että mä oon 60-luvulta suurin piirtein sieltä lopusta, niin aika aktiivisesti seurannut vaikkapa Suomen metsäluonnon tilaa. Ja jos nyt katsoo esimerkiksi satelliittikuvaa 60-luvun lopulta Suomen metsistä ja nyt, niin tilanne on katastrofaalinen. Siis se on todella kammottavan oloinen. Mutta sitten kun vaikkapa huomenna menen Pyhäjärvelle aika isoon metsään ja kiipään kotkanpesälle ja otan sen kotkan syliin hetkeksi ja katson sitä kauneutta siinä ympäristössä, niin silloin tulee voimaa taas, että jaksaa tehdä näitä asioita. Sitä toivon. Mä oon tosi onnellinen, niin kuin tässä nyt katsoo tätä teitä kaikkia siellä yleisössä, te olette nuoria, suuri osa, paljon nuorempia kuin tämä joulupukki tässä, niin mä oon todella onnellinen siitä, että siellä on ihmisiä, jotka välittää ympäristöstä. Sanoit, että mä edustan tietoa, mutta mä edustan myöskin, mä oon haavanlehti-ihminen, jos nyt henkilökohtaisesti sanoo, niin ehdottomasti myöskin sitä tunnetta ja rakkautta. Ilman sitä intohimoa ja empatiaa, niin ei mistään tule mitään. Me ei jakseta toimia, ja kun me ollaan yhdessä kaikki, niin siitä ehkä saadaan sitten jonkunlaista voimaa viedä eteenpäin mielekkäitä asioita. Niinpä. Kiitti, kun pidit tällaisen tunnepuheenvuoron tässä vaiheessa, ja voi vaan uskoa, kuinka ne linnut tuo sulle lohtua. Ja Veskusta mun on pakko sanoa, että hänellä on siis todella hurmaava digitaalinen jalanjälki tuolla internetissä, että jos Vesan nimen laittaa hakukoneeseen, niin sieltä melkein ensimmäisenä uutisena tulee tämmöinen otsikko, että siitä taisi kertoa siitä, että kalasääsket antavat toisilleen lohtulahnoja. Niin, jos tuntuu toivottomalta joskus, niin kalasääski voi antaa sulle lohtulahnan. Niin, minä haluaisin kuulla nyt
niin kuin sulla on tämä moninainen tausta, just Fortran-hanke, joka on joillekin täällä yleisössä tuttu, monille voi olla täysin tuntematon juttu. Eli miten te olette lähteneet nyt? Te olette järjestäytyneet, jotain pitäisi tehdä, niin mikä teidän niin kuin lähtökohta oli sille, että minkä pitäisi muuttua ja mikä on huonosti, missä on toivoa? Minä uskon, että teillä on nimittäin ollut joku tosi kovat palaverit tästä. Missä huonoa, missä hyvää? No se ongelma on varmaan nyt se, että metsäteollisuus on niin hienosti ottanut haltuun tämän, mitä on kestävä metsien käyttö. Ja se on uponnut aika syvälle suomalaisiin, että Suomessa käytetään metsiä kestävästi. Mutta sitten se on määritelty niin kapeasti, niin kuin tiedätte, talouden ja puiden kasvun näkökulmasta, ja sitten ekologisia rajoja ei ole siinä huomioitu. Ja ehkä se oli se, että ekologiset rajat on ylitetty, että miten se saadaan se ajatus siitä, uusi ajatus siitä, mitä on metsien kestävä käyttö, niin suomalaisten mieliin. Et se on se lähtökohta. Mutta sitten toisaalta kyllä minä toivoo siinä, että kyllähän sit ihmisten arvot muuttuu. Ja jaksasin vielä uskoa tähänkin, että kun meillä on se yli 500 000 metsänomistajaakin, ja heilläkin on erilaisia arvoja, että jos niitä saataisiin sieltä demokraattisemmin esiin, niin olisi mahdollista, että sit tehtäisiin erilaisia valintoja metsissä. En tiedä, mutta sitä kohti. Ja on nyt paljon näitä, just tämä Silva jatkuvan kasvatuksen yhdistys, joka tekee hyvää työtä, että miten sit siirryttäisiin pois siitä jaksollisesta metsien kasvatuksesta. Mutta toki se on niinku pikkuhiljaa ja ruohonjuuritason työtä, mutta siis myös metsähoitoyhdistyksillä on tämän tyyppisiä aloitteita, että kyllä mä niinku näen täällä tämmöisiä toivon ituja kuitenkin. Mulla oli vielä joku muukin asia mielessä, mutta Täällä just puhuttiin aikaisemmin sen puolesta, että on ihana välillä, kun jos puhujat ei kiirehdi liikaa, niin jos haluat kerätä ajatuksia tässä, niin silleen, kyllä voi. Ja nosta vaikka sitten käsi pystyyn, jos se ajatus palaa. Ei tarvitse kiirehtiä, voidaan ottaa aikamme. No. Kun tämä metsäluonnon alennustila, niin se on just lähtökohta. Se on jo niin kuin myönnettävä tosiasia, siitä ei ole kovin paljon neuvoteltavaa, tilanne on katastrofaalinen. Kuten sanottiin, ja metsien mukana myös vesistöt ovat joutuneet niin kuin huonoon jamaan, ja suot on uhrattu, puuttumat alueet metsittyvät, ja teollisuuden intressinä ei ole niin kuin ajaa toimintaa esimerkiksi alas. Ja kun puhutaan reilusta kestävyyssiirtymästä, niin mistä näkökulmasta teillä on tapana just lähestyä sitä? Mikä teille on niin kuin tässä ajassa tärkeä lähtökulma tähän reiluun kestävyyssiirtymään? Käydään vain tosi nopea kierros, koska niin kuin näitä ryhmiä on ihan loputtomasti, ketkä pitää huomioida. Voisin aloittaa tästä, koska se ainakin me kohdataan tosi nopeasti se, kun me puhutaan oikeudenmukaisesta siirtymästä, niin se on, että jaha, maanomistajien oikeudet. Että se on se ensimmäinen, mistä aina niin kuin yleisessä keskustelussa puhutaan. Täällä se ei varmasti ole se, mutta ja sitten kun puhutaan niistä omistajan oikeuksista, niin puhutaan yleensä niistä oikeuksista, mitkä on nykytilanteessa olemassa. Ja että miten sitten ne hyvitetään silloin, kun tehdään muutoksia. Niin ehkä oleellinen ajatus olisi se, että tarkoittaako se oikeudenmukaisuus sitä, että me jatketaan nykyisiä prosesseja, nykyisiä omistuksia ja nykyistä meininkiä, vai tarkoittaako se sitä, että me halutaan pohtia, että mikä olisi oikeudenmukaista ja miten me voitaisiin ottaa askeleita kohti sitä oikeudenmukaisuutta. Et ehkä se on se ensimmäinen peruskysymys. Mistä ollaan aika eri mieltä? Mä itse just tuosta niin tuli se mieleen, että mä mietin niin monilajista oikeudenmukaisuutta, että sehän on myös sopimuksen varaista, että kenen intressit me otetaan huomioon ja jotenkin miten me ymmärretään vaikka, että niin jotenkin nykyinen oikeusjärjestelmä on vielä tosi ihmiskeskeinen, että kenellä on oikeuksia ja niin edelleen. Ja että monilajinen oikeudenmukaisuus voisi kaikessa sitten omassa vaikeudessaan olla myös sitä, että
eri lajien ja esimerkiksi ekosysteemienkin niin kuin intressit ja toimijuus otetaan paremmin huomioon. Tämä oli mielenkiintoinen, koska sekä omistajuuteen että oikeudenmukaisuuteen liittyen ja monilaisuuteen porosaamelaiset sanovat, että nämä nämä maat ovat porojen kautta meidän. Ei ole niin kuin sellaista omistajuussuhdetta, niin kuin ymmärretään esimerkiksi joku tämmöinen niin kuin metsän omistajan oikeus, vaan se ikään kuin syntyy siitä, sulla on ensisijaisesti vastuu siitä, joka on sinun, jollain tavalla sinun, ja se on se suhde, josta sä pidät huolta. Ja ne ovat, ikään kuin ne paikat ovat ensisijaisesti vähän niin kuin kaikkien muiden, ja sitten sinä olet niissä suhteissa, ja sitä kautta ne ovat niin kuin tavallaan sinun. Sitä on tosi vaikea kuvata, koska tuntuu, että kaikki sanat vaan karkaa sitä, mitä niin kuin jotenkin haluaa kuvata. Ja ennen kaikkea, ja senhän takia on paljon niin kuin, esimerkiksi latinalaisessa Amerikassa sitten oikeutta, joka ottaa huomioon myös, siellä on niin kuin maan oikeuksia tai äitimaan oikeuksia tai muita, koska alkuperäiskansan oikeusjärjestelmässä kaikilla on oikeus. Pakko tarttua tuohon, tosi hienosti puhuit, oot sieltä Saamenmaalta, niin mä itse olen paljon lukenut elämässäni ja ihaillut alkuperäiskansojen kirjallisuutta, vaikkapa Pohjois-Amerikan intiaanikirjallisuutta ja eri puolit maailmaa. Ja juuri tämä ajatus, että jotenkin tuntuu itsestäkin välillä, että mieluummin haluaisin olla jossakin semmoisessa etnisessä moodissa itse, että olisin siellä ja ajatella ja tuntea juuri tällä tavalla, että se on se, vaikka se luonne, että se ei olekaan luonto tai se oleminen siinä, että ne on tärkeitä. Mä ajattelen nyt, jos puhutaan vaikka kestävyydestä, niin mulle yhä vankemmin on tullut ajatus, että ilman ekologista kestävyyttä niin ei voi olla mitään muutakaan. Tosi monissa hankkeissa mukana ja aika usein sitten sieltä tulee liikemaailmasta ne toisen puolen henkilöt esittelemään hienoja niin, hankkeita ja tavoitteitaan. Ja siellä sitten myöskin niin kuin media tällä hetkellä hyvin herkästi lanseeraa, pitää olla sosiaalista kestävyyttä, pitää ottaa ne omistajat huomioon ja niin poispäin. Mutta sitten tavallaan tuntuu, että unohtuu ihan se perusasia, että jos meillä ei ole ekologista kestävyyttä, meillä ei ole mitään. Siis ihan jokainen maailman rikkain ihminenkin on riippuvainen vihreistä kasveista esimerkiksi. Nämä on niin perustavaa laatua olevia asioita, mistä keskustellaan. Että johonkin siihen suuntaan minusta pitäisi lobata, vaikka tällä hetkellä ärsyttää Suomessa tai Euroopan tasolla tai maailman tasolla poliittinen järjestelmä, koska siellä enemmänkin sitten korostetaan muita kuin ekologisia tai ympäristö-, luonto-, metsäasioita, että se on se jatkuva kasvu ja mä itse yhä voimakkaammin niin vastustan sanaa niin jatkuva kasvu. Ihan niin kuin kuka teistä, sinä totesit sen, että joku teistä sanoi tämän, että materia. No sehän se on fysiikan tosiasia, että on se tietty taso. Ja kyllähän, jos me halutaan jotain muutosta, vaikkapa metsäpolitiikkaa ja metsien suojeluun, niin yksi keskeinen asia on se, että meidän pitää pystyä myöskin luopumaan aika monesta asiasta. Se on utopiaa, että me voitaisiin kasvaa johonkin loputtomiin. Tuolta akatemian puolelta kyllä se alkaa olla aika selvää, että puhutaan enemmän ja enemmän vahvasta kestävyydestä, missä nämä kolme ei ole enää rinnakkain, vaan ymmärretään, että se perustuu kaikki ekologialle, mutta katsotaan milloin se pääsee yrityksiin asti, ei varmaan ihan heti. Joo, mutta haluaisin vielä kommentoida tuohon oikeusjärjestelmään, kun sanoit, että oikeusjärjestelmä on ihmiskeskeinen, niin eihän se ole vaan ihmiskeskeinen, vaan sehän on talouskeskeinen. Että se koko meidän oikeusjärjestelmä perustuu siihen, että meillä on
oikeus omistaa ja meillä on rajaton talous. Ja sen takia nämä on tosi vaikeita nämä kaikki niin kuin lainsäädännön kautta, kun tulee vaikka, jos minkälainen ilmastolaki tahansa tehdään, niin se sitten kuitenkin rakentuu sen systeemin päälle, mikä perustuu siihen rajattomaan talouteen eikä rajalliseen planeettaan, jolloin se on käytännössä mahdotonta onnistua ilman, että se koko oikeusjärjestelmä olisi mylletty. Ja se tekee tästä niin kuin entistä haastavampaa. Ja mä haluan kommentoida tähän liittyen Sini, sun ja Vesan kommenttiin, että kun Vesa sanoit, että haluaisit olla sellaisessa maailmassa, missä alkuperäiskansat on, tai mikä se on se oikeusjärjestelmä, niin sellainen poliittinen maantieteilijä kuin Ken Olvik on kirjoittanut siis siitä, että miten landscape ei tarkoittanut aikoinaan niin kuin landscape, tämmöistä maisemaa, vaan landscape tarkoitti maata, joka on kaiken poliittisen toiminnan ja koko oikeusjärjestelmän ikään kuin pohja. Ja, eli tavallaan kun jollain tavalla länsimainen kulttuuri tai länsimaiset kulttuurit ovat unohtaneet, kuinka nuoria he ovat, niin jotenkin se, ja sen historian, että jotenkin sen kaiken, että mistä se on niinku tullut, että tavallaan sinnehän ei ole kovin pitkä matka niinku ikään kuin taaksepäin. Ja sitten kun se on niin hassua, kun eihän me eletä, eihän aika ole niinku lineaarinen, vaan syklinen. Eli tavallaan kyse on semmoisesta liikkeestä ympäri niin kuin jollain tavalla, en mä tiedä miksi sitä pitäisi kutsua, mutta just se, että siihen ei olisi edes niin kauhean pitkä matka siihen, jossa me palattaisiin siihen, että tämä paikka, tämä maa on meidän poliittisen ja oikeudellisen järjestelmän keskiö ja se suhde, joka meillä on tähän paikkaan ja millaisia vastuita me sitä kohtaan niin kuin kannetaan, niin se on kaiken ydin. Ja kun mä puhun paikasta, tämä on tosi varmaan vaikea käsite, mä tarkoitan niin kuin ikään kuin jotain aluetta, jossa suhteessa eletään, joka on siis monilajinen, jossa me olemme kaikki suhteessa, kaikki siinä paikassa, sillä alueella olevat asiat. Tässä sanottiinkin jo, että mentiin just tuohon yhteiskuntien pohjalla piileviin filosofioihin ja miten se sitten heijastuu oikeusjärjestelmään. Ja Vesa sanoi, että Vesa mainitsi jo utopiat. Niin mitä jos tässä me voitaisiin hetken vähän leikkiä ja pohtia sellaista myönteistä huomispäivää, jolloin sääntöjä on kirjoitettu uusiksi. Niin mitä tämän päivän lakeja avattaisiin ja ehkä pitäisi keksiä aivan uusia lakeja, jotkin roskiin, jotkin aivan uusia, tai jotakin, mitä pitäisi muuttaa. Niin mitäs tähän sanoo vaikka yhdistyksissä yhdistysjäärä? Ei ole kovin helppo kysymys. Mulle tulee se yksityisomistajuus mieleen, että sitä ja sen merkitystä ja määritelmää pitäisi ehkä jollakin tavalla sitten utopistisesti muuttaa joko ymmärrettävämpään tai hyväksyttävämpään suuntaan. Tuossa on mielenkiintoista, ihan lyhyesti tähän kerron vielä tämmöisen. Mä muistan 72 vuonna, mä olin 15, täytin sinä vuonna. Ja mullistava kirja Kasvun rajat tuli sinä vuonna julkisuuteen. Sehän siis edeltää näitä nykyisiä IPCC-jokavuotisia monitieteisiä raportteja. Ilmastoraportteja, kyllä. Ja sehän oli myöskin silloin oli koottu niin kuin maailman eri puolilta niin tieteilijöistä ja taiteilijoista. Siinä oli eri tieteenalojen ihmisiä, fiksuja ihmisiä. Tekivät raportin, tuottivat raportin ja siellä sitä kun lukee 5 vuoden välein, olen sen jälkeen suunnilleen 5 vuoden välein lukenut sen, niin varsin mielenkiintoista todeta, että 50 vuodessa ei ole tapahtunut kovin paljon toivottavaa muutosta. Siellä toivottiin nimenomaan esimerkiksi loppukaneeteissa, että kun siellä selkeästi jo piirrettiin, se ei ollut internettejä eikä mitään tämän tyyppisiä olemassakaan, mutta he näkivät jo tänne asti, mitä kaikkea ongelmia on
erilaisista ilmiöistä, ihmisen aiheuttamista ilmiöistä, ja ne on kyllä toteutuneet ne ennustukset. Ja täytyy sanoa, että valitettavasti aika monet, paljon on hyvääkin tapahtunut, mutta siellä puhuttiin esimerkiksi vaikkapa sosiaalisesta muutoksesta, että silloin jo totesivat viisaat, että ilman sosiaalista selkeää muutosta niin näyttää vähän heikolta tämä tulevaisuus. Et ehkä jotain siihen suuntaan, jos pystyttäisiin vaikkapa sitten lainsäädäntötasolta jollakin vaikuttamaan. Jep. No mä voin jatkaa, kun sain tämän mikrofonin. Niin mä ehkä kuitenkin uskon vielä siihen, että jos se ihmisten ääni ja demokratian vahvistus, ja tietysti silleen vielä, että ihmiset olisi koulutettuja ja ymmärtäneet tämän tieteen viestin. Mutta esimerkiksi me ollaan tehty nyt seurakuntien kanssa sellaista työtä, että me ollaan peilattu niiden seurakunnan päättäjien kanssa seurakunnan arvoja siihen, että miten se näkyy niiden tekemissä metsäpäätöksissä. Että jos sun seurakunnan arvot on vaikka lähimmäisen rakkaus ja luomakunnan kunnioitus, ensin pohditaan niitä ja sitten pohditaan, että no, meillä on ollut siinä just vahvan kestävyyden hankkeesta metsäasiantuntijoita sit kertomassa, että minkälaisia metsähoitopäätöksiä voi tehdä, ja sitten mietitään, että onko nämä linjassa ja voisiko näitä miettiä uudelleen tai mihin suuntaan haluatte mennä. Ja se ei oikeastaan riittää, että ne ihmiset on tietoisia siitä, että meillä on valta tässä asiassa ja voidaan tehdä erilaisia ratkaisuja. Ja sitten nyt varsinkin kun pari seurakuntaa nyt on ollut valokeilassa näistä hakkuista, niin sitten niin ne ihmiset, jotka on siellä seurakuntaneuvostoissa, niin ne saattaa olla aivan kuutamolla. Et nyt ne ainakin niin ymmärtää, että me ollaan tästä vastuussa ja joku saattaa meiltä joskus kysyäkin, että mitä tapahtuu. Niin se on ollut hirmu suosittua. Tosi monet seurakunnat haluaa niin aloittaa tämmöisen prosessin. Että nämä antaa mulle toivoa, että kuitenkin kun ihmisten mielissä tapahtuu asioita vähitellen. Tuliko sinulle sellainen olo, että haluat jatkaa tästä? Ihan lyhyesti tuohon samaan asiaan, vielä tuohon teemaan, niin itsekin on ollut aika monien seurakuntien, muun muassa tämän pitäjän seurakunnan kanssa neuvottelemassa suojeluasioista. Niin nyt mitä toivoisin, kun on satoja metsäkiistoja ollut järjestöjen ja toimijoiden välillä, niin usein tulee sitten keskustelussa ilmi se, että esimerkiksi se metsänkäyttöilmoituksen tekevä organisaatio ei ole metsänomistajalle tuonut edes tietoisuuteen suojelumahdollisuutta, joka on oikeastaan aina kaikissa tapauksissa. Se on enenevässä määrin tällä hetkellä Suomessa ja se on tiedostettu. Niin ehkä siitä voisi ihan lainsäädännöllisesti tai asetuksellisesti, että se olisi pakko tuoda. Että olisi pakko kuitenkin tuoda tietoa. Ei se kuulosta kuitenkaan liian epäreilulta. Joo, ehkä tässä on jotain perää, pakko, mutta ei semmoinen liian pelottava pakko. Joo, hyvä. Ja sellainen käsitys on kyllä just, että se myös on niin, että ihmiset haluaa toimia oikein ja haluaa niin jotenkin vaikka just tehdä jotain metsänsuojelun eteen, mutta ei välttämättä vaan ole sitä tietoa tai ymmärrystä vielä. Voinko mä jatkaa mun utopiasta? Joo, please. Mun utopia olisi ehkä joku semmoinen metsiintynyt yhteiskunta sillä tavoin, että me jotenkin ymmärrettäisiin, tai jotenkin, että olisi niinku käsitys, oikea ja todellinen käsitys siitä jotenkin semmoista keskinäisriippuvuudesta, mitä kaikki elämä on, ja siitä, että me ei olla jotenkin niinku erillisiä luonnosta, ja myös, että miten se jotenkin heijastuisi siihen kieleen, jota meillä on käytössä. Jep. Metsiintynyt yhteiskunta. Niin paitsi ei siellä, missä ei saa olla metsittynyttä. Tämä metsiintynyt puurajan vaan sitten se olisi jänkäytynyttä ala- tai ja milloin eteläpuolella. mitäkin. niin, joo kyllä. Joo, allekirjoitan ton ja jotenkin, nyt mä menen kaikella polveilevalla, olen siis nepsy, olen tosi nepsy ja mun pää on tosi nepsy, mutta jotenkin kaikilla polveilevalla utopioista. Mä oon niin miettinyt sitä tosi paljon, että kun länsimainen oikeusjärjestelmä perustuu oikeuteen valehdella,
koska jos olet syytettynä, niin suohan suorastaan kehotetaan ja kannustetaan valehtelemaan. Niin mä en yhtään ihmettele, että länsimäinen oikeusjärjestelmä ja sen alla olevat yhteiskunnat ovat täysin mädättyneitä niin kuin ikään kuin siinä, että jos me eletään jossain post-truth maailmassa nykyään, niin tämähän oli ainut mahdollinen seuraus, mikä siitä pystyi tulla. Et mä en ole siitä yhtään niin kuin yllättynyt tavallaan, valitettavasti, sit kuitenkaan lopulta. Ja se, että jos mä ajattelen utopioita, niin mun, ja se ei tietenkään toiminut, mutta mun jotenkin esikuva on se, että kun Utsjoelle aikoinaan alkoi tulla kaikki niin kuin länsimaisen maailman oikeusjärjestelmät ja säännöt ja muut, niin ihmiset vaan jatkoi elämää silleen, kun ne oli aina ennenkin elänyt. Et ne vaan niin kuin, he olivat niissä suhteissa, missä he olivat, he pitivät niin kuin niistä paikoista huolta edelleen samalla tavalla. Ja oikeastaan vasta niin kuin toisen maailmansodan jälkeen, kun tie tuli ja valtionrajat niin kuin aidosti suljettiin, niin, siis aidoilla, niin se, tavallaan se toiminta niin kuin loppui. Että sillä ei valitettavasti ollut, niin kuin, se ei niin kuin kantanut riittävän kauas, ne alkoi olla liian rajuja ne rajoittavat toiminnat. Mutta mä jotenkin aina palaan siihen ajatukseen, että siihen luonteeseen, siihen paikan luonteeseen, että kun mä ajattelen meidän Adjan ruumista, siis mun isoisän ruumista, miten hän liikkui ja miten taitavasti hän osasi vaikka lukea jokea ja osasi kutoa niin verkkoja sen niin joen mukaan ja kaikki se, että miten se paikka eli siinä niin hänen ruumiissa ja jotenkin niin ohjasi kaikkea hänessä. Ja mä ajattelen, että se niin kutsuttu metsiintyminen olisi sitä, että se paikka on niissä meidän ruumiissa läsnä ja se luonne ohjaa meitä ja se on se, mikä niin kuin rakentaa meidän yhteiskunnat ja poliittiset järjestelmät ja oikeusjärjestelmät ja kaiken sen. Ja jotenkin, ja sanon vielä sen verran, että mä oon vasta nyt tajunnut niin kuin myöhemmin, kun mun isovanhemmat ei enää elä, että mä oon ollut, anteeksi, mä alkoi itkettää. Mä oon ollut ihan äärimmäisen etuoikeutettu siinä, että mä oon saanut elää isovanhempien kanssa, he on siis kasvattanut mun ensimmäiset vuodet, jotka on niinku rakastanut ihan valtavasti. He on niinku rakastanut ihan valtavasti silleen omaa kotipaikkaansa ja niinku porojaan ja jokea ja niinku yhteiskuntaansa, joka on ollut läsnä jotenkin siinä kaikessa toiminnassa, just semmoisessa periksi antamattomuudessa, että elää sen paikan luonteen mukaan. Ja mä ajattelen aina, että kun me aktivistit silleen kauhean helposti ajatellaan niin kuin myös niin kuin, että me aktivismia sellaisena niin kuin työnä jotakin vastaan, mutta mä ajattelen aina, että se olisi paljon tärkeämpää, että se on jonkun puolesta, että me liikutaan siitä rakkaudesta ja siitä jotenkin siitä, että jotenkin annetaan aikaa, ollaan niissä paikoissa läsnä, ollaan toisissamme läsnä ja annetaan niiden luonteiden ja sen niin kuin jotenkin ohjata. Tuo, mitä sinä sanoit, niin se kosketti tosi syvästi. Ja sitten mulla tuli just mieleen se, että jotta me voidaan vaikuttavasti toimia jonkin puolesta, niin se tarkoittaa, että meidän täytyy välillä solidaarisuudesta juuri liikkua niin kuin muiden tueksi, jotta me toimitaan ihmisten kanssa, jotka tuntee sen maan. Ja sitten me voidaan yhdessä järjestäytyä ja olla vahvempia. Ja kiitti, ihana kun toit isovanhemmat tähän puheisiin. Että koko elämän ydin. Ei mennä tähän liian syvälle, mutta minä haluan vaan siis oikeasti kaikki kutsua siis mukaan vaikkapa metsäliikkeen reissuille tai muiden ryhmien reissuille. Ja että mennään sinne oikeasti
eri kyliin, eri kaupunkeihin, eri metsiin ja sitten niin kuin tutustumaan eri yhteisöille tärkeisiin metsiin, koska siis siinä voi olla jotakin tosi parantavaa ja sitten että se tuntuu tosi kauniilta elämänluulta. Mulla itsellä oli tosi iso ilo kuluneen vuoden aikana niin osallistua mun isoäidin lapsuuden kylän metsien suojelmiseen. Ja sitten se johti semmoiseen kummalliseen tilanteeseen, että tuossa juuri toissa viikolla perjantaina oli mummun uurnanlasku. Niin se oli siis niin kuin yksi luku tuli päätökseen, mutta sitä seuraavana päivänä me juhlittiin aktivistien ja kyläläisten ja mun suvun kanssa niin 4 suojelun metsän karonkkaa, koska me oltiin yhdessä onnistuttu suojelemaan niin monia kauniita lehtoja, ja ne tulee jatkossa toimimaan muistolehtoina täältä lähteneille. Nämä on melkoisia motivaattoreita, ja aina ei tarvitse liittyä sukuun, tai ihmissuhteisiin, näin. Niin, aina ei tarvitse liittyä ihmissukuun. Yes. Me puhuttiin äsken niin kuin tosi merkittävistä. Me vähän niin kuin mentiin sen puolelle, että kirjoitetaan lait uusiksi ja sitten tarvitaan tällaisia filosofisia suuria, melkein mannerlaattojen liikkeisiin vertautuvia liikahduksia filosofisesti. Niin nämä on isoja juttuja, mistä me jutellaan, mutta minä haluaisin kysyä teiltä, että kun puhutaan just tästä reiluudesta ja oikeudenmukaisuudesta ja sen puolustajista, niin keitä meidän pitäisi kuunnella tai rohkaista osallistumaan lisää näinä murroksen aikoina? Kyllä minusta oli niin kuin hyvä, mitä Laura sanoi, että kyllä muunlajiset pitäisi niin kuin alkaa vähitellen nähdä myös, että niilläkin on oikeuksia, ja sitten samalla tavalla tulevat sukupolvet. Joissakin maissa on tulevien sukupolvien laki olemassa. En tiedä, onko sillä mitään merkitystä, että se on olemassa, puolustaako sitä oikeasti kukaan tiukasti, mutta ainakin sellaisesta voisi keskustella Suomessakin, että sitäkin voisi miettiä. Tulevien sukupolvien laki. Mä en tiedä, vastaako tämä yhtään tähän kysymykseen, mutta tämä tuli mieleen. Alexis Pauline Gumbs on kirjoittanut sen kirjan, joka käsittelee merinisäkkäitä, myös kylläkin haita. Lajijaothan on tosi outoja, koska eihän they make no sense. Mutta joka tapauksessa hän puhuu siis siinä niin tarpeesta kaikuluodata, tai siltä, että miten niin merinisäkkäät kaikuluotaa. Ja sitten mä ajattelen, tai niin kuin, että hänkin kirjoittaa siitä, miten sen pitäisi olla niin kuin aktivismin tai meidänkin niin kuin tavallaan kuuntelemisen tapa, että me jotenkin niin kuin lähetetään jotain ja sitten me odotetaan, kun se tulee takaisin. Ja että se keskustelu olisi just sellaista. Ja mä en tiedä miten, kun muuten kuin että olemalla jotenkin läsnä. Että oli tosi ihanaa, että mennään paikkoihin jo. Että tavallaan ollaan aina niin kuin tosi nöyriä sille, että jollakulla tai joillakuilla on aktiivinen suhde tähän paikkaan, jolla ne tietää, ja se voi olla joku ei-ihminen, koska mun mielestä oli ihana tulla tänne. Eilen mä tulin myöhään illalla ja sato vettä ja tie oli täynnä sammakoita. Ja mä ajoin tosi hiljaa, että mä vaan mitenkään ajaudun niin niiden päälle, ja sitten mä mietin sitä, että oli tosi ihanaa, koska nyt ne tuli muistuttaa mua siitä, että kenen tämä paikka on, tai kenen myös tämä paikka on. Ja mä mietin sitä, että niin utopia, että no mikä olisi Kainuun alueen sammakoiden utopia? Miten me voitaisiin kaikuluodata niin, että me saataisiin vastaus siihen? Toi on ihana toi nöyryyden ajatus. Ja just se, että meillä on paljon opittavaa muilta. Ja myöskin me voidaan pyrkiä siihen tilanteeseen, että me opitaan muilta, vaikka meillä ei vaikka ole jaettua kieltä. Sitten toi voisi niin kuin rohkeutta ja intohimoa. Esimerkiksi sen oman esimerkin antamisen. Ihan lyhyesti kerron tämmöisen, kun muistan, kun olin ekassa ammatissa Haminassa 20-luvun lopulla.
peruskoulun opettajana ja mulla oli 3 vuotta sama luokka ja yksi poika siellä, kun vein aina niitä oppilaitani linturetkille ja luontoretkille luontohulluna ihmisenä, niin sitten kerran siinä eräänä keväänä niin yksi mun oppilaista, Pekka siellä loihen lausumaan, se jäi kiehnäämään pulpettia. Mä kysyin sitten, että Pekka, mikä sul, onko joku hätä? Ope, voisit sä viedä minut joskus yksinään sinne retkelle? Ja se tapahtui, mä sanoin, että ensi lauantaina 5:00 ootat fillaria ja eväsrepunkaa pihalla, niin ajetaan sinne lintupaikkaan. Ja ajettiin. Ja sen jälkeen käytiin joku kerta hänen kanssaan. Niin sen jälkeen mä tapasin tämän saman henkilön 20 vuoden päästä. Hän oli opiskelemassa oikeanikäisenä biologiksi, minä olin vääränikäisenä. Eli sitä toista tutkintoani ja silloin Pekka kiitti. Se oli jäänyt mieleen. En halua itseäni millään tavalla nostaa tässä, vaan ajattelin sitä, että mä olin intohimoinen ja rakastin, vein läheiseen, rakkaaseen paikkaan lapsen ja se jäi hänelle jotenkin muhimaan sinne. Omalla esimerkillä voidaan aika paljon, niin saadaan aikaa kyllä. Näin toimii eettiset pedagogit. Hei. Kyse oli siitä, että mitä ryhmiä osallistetaan. Se oli tämän kierroksen just teema. Ja nyt me tässä tästähän me siirrymme seuraavaksi yleisökysymyksiin. Teitä tullaan todellakin no niin, luotankin sinuun. Kyllä se menee aina sitten sen... Eli miten osallistutaan persujaan? Et miten saadaan ihmiset mukaan, jotka ei nyt tällaisille festareille vaikka tuu? Onko yleisössä ketään perussuomalaista? No kyllä mä oon niinku huomannut kaikkien puolueiden kanssa, että se pitää lähestyä niinku sen heidän oma intressin kautta. Et sit niinku vaikka niissä tekstiiliasioissa, niin Heidi Hautalaa kannatti lähestyä ihmisoikeusnäkökulmasta ja sitten niinku, keskustaa kannattaa lähestyä tästä vaikka puiden jalostusarvon noston näkökulmasta. Totta kai ne perussuomalaiset on niinku haastavampia, mutta onhan sielläkin monenlaisia tyyppejä. Mutta sitten niinku sen ihmisen henkilökohtaisten kiinnostusten ja arvojen kautta jokaista. No se on myös silleen, että meitä on aika tosi vähän niin kuin tällä puolella puhumassa ja meillä on aika tosi vähän resursseja verrattuna nyt sit näihin muihin. Et nyt vaikka jos mietit sitä Metsien Suomi-kampanjaa, niin mikähän oli sen kustannus ja sitten meillä on niin kuin omat budjettimme kelläkin ja sit siinä tarvitaan tosi paljon intohimoa ja sillähän tässä mennään. Metsien Suomi-kampanja oli siis tämmöinen metsäteollisuuden kampanja, joka näkyi varmaan jokaisella R-kioskilla ja mainoksissa, katukuvassa ja radioissa ja ottivat paljon tilaa ja siellä oli melkoisia viherpesuväitteitä. Valtion rahoittama meidän verorahoilla. Eikä tässä periaatteessa pelkästään persuista ehkä nyt, mutta siis yleisesti ottaen niin kuin nyt tämän hetken uskoisin, että kaikki luonnonsuojelusta pitävät ja tätä aatetta kannattavat, niin ovat aika pettyneitä niin kuin nykyhallituksen vaikka niihin vanhojen metsien suojelukriteeristöihin, niin kyllähän siellä sitten siellä nimenomaan nyt painaa nämä erilaiset intressit, ei siellä ekologia kovinkaan paljon painanut niissä päätöksissä, että täytyy toivoa, että eri intressiryhmät jaksaisivat lobata edelleen niin poliittisia päättäjiä ja ehkäpä sitten seuraavat tai sitä seuraavat hallitukset niin vois vähän jopa laimentaa näitä nykyisiä vähän huonoja päätöksiä mielestäni. Vallanvaihto mainittu. Minä voin toistaa sun kysymyksen sitten, jos... En pysty puhumaan nyt tekniikan puolesta. Voidaan kokeilla, mutta voin myös koittaa toistaa Otson kysymyksen. Tuu tänne.
No mä katon teihin tällä, kun tämä kysymys on osoitettu teille, mutta tässä on puhuttu metsien lisäksi solidaarisuudesta ja myös niinku ehkä tavallaan globaalista solidaarisuudesta ja semmoinen, nyt kun puhuttiin tästä tämmöistä kollektiivisesta tiedosta ja kuinka tärkeää se on, niin ehkä yksi huomio tuli mieleen tähän keskusteluun ja termeihin, joita käytetään ja mua voi tähän voi lisätä, jos tietää paremmin, mutta ymmärtääkseni sana intiaani on aika rasistinen, koska se perustuu eurooppalaisten kolonialistien määritelmään Pohjois-Amerikan alkuperäiskansoista, niin sitä ei pitäisi käyttää. Ja siitä mulle tuli mieleen se, että kaikki puheenvuorot ja muut on ollut tosi hienoja, ja sekin puheenvuoro, missä sitä sanaa käytettiin, niin siinä oli tosi semmoinen tärkeä mun mielestä ja tosi niin kuin semmoinen jotenkin kokemus ja ajatus siitä, että kuinka tärkeää alkuperäiskansojen niin kuin kokemusperäinen tieto on, ja olen itsekin tässä keskustelussa niin kuin tuntenut sen jotenkin, Stiina, sun puheenvuoroista, kun sä oot jotenkin kääntänyt Pohjois-Suomen jotenkin sanontoja ja termejä suomen kielelle ymmärrettävään muotoina, siitä tulee tosi silleen avaava ja tärkeä olo, se jotenkin avaa hirveästi semmoista tietyllä tavalla jotenkin semmoista tapaa jotenkin nähdä maailmaa, ja siinä se tärkeys heti tulee esiin, ja sitten kuitenkin siinä samalla mä koen, että on tosi tärkeää jotenkin, että siinä helposti vähän niin kuin sitten sukeltaakin semmoiseen tunteeseen, että voi kumpa olisin kasvanut tämän kokemusperäisen tiedon kanssa, ja valkoisina luonnonsuojelijoina helposti unohtaa sen, että siihen kasvaa todella monitasoiset sosiaaliset ja epäoikeudenmukaiset ja sortavat järjestelmät, että ei voi vähän niin kuin ottaa sitä kokemusperäistä tietoa, niin kuin, jos ei ota keskusteluun mukaan kaikkia niitä asioita myös, ja jotenkin siihen, kaikkeen tähän liittyen mun kysymys ja ajatus oli liittyen tähän globaaliin solidaarisuuteen, koska mä jotenkin mietin tätä, että mä haluaisin tehdä liian jotenkin ihmiskeskeistä tästä jotenkin kysymyksestä tai puheenvuorosta, koska puhutaan metsistä, mutta samaan aikaan mä koen itse, että jos me niitä metsiä halutaan jotenkin ennallistaa ja säilyttää, niin ellei me se paikallisyhteisö tullaan jotenkin vääjäämättä kanssa epäonnistua siinä, ellei me oteta osaa globaaliin solidaarisuustyöhön. Se on helppo ajatella, että musta tuntuu, että saattaa mennä helposti sellaiseen paikkaan, että on sille, että nyt vain tämä metsää jotenkin ajattelen, että voisi jotenkin suojella, mikä on tavallaan se perustuu myös tosi tärkeäseen ajatukseen ja tunnetyöhön ja semmoiseen suhteeseen, mikä menee ylitse ihmissuhteiden, mutta sitten siinä tulee vääjäämättä epäonnistua, ellei yritetä murtaa niitä globaalin pohjoisen valkoiselle yhteisölle kasautuvia sortomekanismeja, niin sitten ehkä tämä on tämmöinen globaalin solidaarisuuden kysymys, että minkälaisia ajatuksia teillä tulee tai minkälaisilla tavoin vaikka teidän työssä onko jotenkin mietitty, että miten sitä globaalia solidaarisuutta voi jotenkin osoittaa tai tehdä, jotta voidaan myös mennä kohti sitä tietyllä tavalla niitä paikallisyhteisöjen kamppailuja jotenkin kohti ja jotenkin tietyllä tavalla sitä, että miten niitä niin kuin pidempiä sortojärjestelmiä voitaisiin murtaa samalla kun tehdään tämä niin kuin paikallisia tosi tärkeitä kamppailuja. Joo, jotenkin kiinnostaa kuulla ajatuksia liittyen siihen. Ja kiitos ihan sikan paljon tästä. Yes, ihan mahtava pohjustuspuheenvuoro Otsolta tähän teemaan, joka on tosi validi ja tärkeä tässä teemassa. Otetaanko kommenttikierrokset? Sen verran, että tosi hienosti puhuit, kiitos siitä. Paljon tulee tämän tyyppistäkin asiaa pohdittua. Puhuit siitä meistä valkoisista tai joistakin valkoisista jossakin, ja sehän on tosiasia, mutta tiedät ihan hyvin, että sitten mennään vaikka Afrikkaan, niin siellä on ihan vastaavasti heidän väestössään ihan vastaavia asioita joka puolella maailmaa, että se menee sitten aika syvälle, voidaan sitten mennä pohtimaan sitä ihmisen syvintä olemusta ja sitä solidaarisuutta ja rakkautta, mitä me voidaan kokea ja tuntea toista lähimmäistä kohtaan.
Ja voitaisiin vaikka puhua esimerkiksi vaikka ihan, että kyllähän tämä tiedostetaan maailmassa. Haarapäiskyt tuli sisään. Tiedostetaan maailmassa tämä, että kun meillähän on tietysti hienoja järjestöjä, niin kuin nyt vaikkapa YK:ta ja muita, ja tämän hetken maailmassa myöskin tiedostetaan se, että mikä valtava ongelma on siinä, että siellä ikään kuin on se oikeudenmukaisuus tämän tyyppisessä globaalissa järjestelmässä, mutta sitten on nämä yksittäiset poliittiset kohdat ja pisteet maapallolla ja itsekkäät poliittiset intressit, niin näiden hienojen ajatusten toteuttaminen on todella haastavaa, mutta sitä kohtihan meidän pitäisi pyrkiä ilman muuta. Okei, kansainvälisen yhteistyön tämmöinen aika niin kuin merkittävä ylätaso mainittu, eli YK, ja sitten tässä olin kuulevinani just tällaisen niin kuin aktivistisen, solidaarisen työn, ja että mitä me niin kuin itse kukin voidaan tehdä, kun me puretaan historian taakkaa ja sitten meidän käsityksiä ja niin kuin käsityksiä meidän toimijuudesta yhteiskunnassa. Stina. Joo, mä oon itse asiassa paininut tämän kanssa itse tosi paljon johtuen siitä, että siinä missä on niin tosi tärkeää puhua vallasta, on myös tosi tärkeää puhua siitä, no just niin jotenkin rakkaudesta tai siitä, minkä tietää tai missä niin elää. Mut mä oon niin itse lähestynyt sitä niin, että nyt kun mä kirjoitan mun väitöskirjaa, niin mä nimenomaan niin puhun siinä valtarakenteista ja siitä, että miltä valta näyttää. Niin kuin Vesakin sanoi, että valkoisuushan ei ole väri, vaan se on valtapositio. Ihmisen ei tarvitse olla valkoinen ollakseen valkoinen. Ja jotenkin se, että samaan aikaan niin kuin pyrkii jotenkin tekemään niin kuin tosi näkyväksi siitä, että miten valta toimii ja miten valtaa käytetään ja minkälaisia rakenteita se luo. Ja esimerkiksi just se, että itse pyrin käyttämään itsestäni joko sanaa ihmiseläin tai nisäkäs, koska myös jo niin kuin ihmiseläinjako on tosi väkivaltainen. Ja jotenkin myös se, että yksi lempikirjoittani James Baldwin on aikoinaan niin kuin kirjoittanut siitä, tai puhunut ja luennoinut paljon siitä, että se väkivalta, jota valkoiset harjoittaa, niin sehän rikkoo ennen kaikkea heitä. Väkivallan harjoittaminen hajottaa. Ja jotenkin sen kaiken niin kuin jotenkin tiedostaminen ja jotenkin purkaminen ja siitä puhuminen on solidaarisuutta. Mutta samaan aikaan, ettei jotenkin unoha, koska mulla on ollut tosi vaikea ja itse asiassa Veli-Pekka Lehtola, juuri jäi eläkkeelle, siis pitkäaikainen saamen tutkimuksen professori, saamelaishistorioitsija, niin joskus kritisoi mun väitöskirja-aihetta siitä näkökulmasta, että se sanoo, että niin, mutta kun me ollaan puhuttu tästä kolonisaatiosta ja me ollaan puhuttu kaikesta siitä, mikä niin kuin jotenkin on rikkonut meitä ja me ollaan puhuttu tästä vallasta ja me ollaan puhuttu tästä väkivallasta, että miksei me puhuta jotenkin niistä asioista, jotka on meidän omia, jotka niin kuin on rakentanut meitä, jotka on niin kuin positiivisia ja kaikkea sitä, ja mä yritän tässä kaiken tämän, niin kun puhun vallasta ja väkivallasta, niin myös muistaa sen, että palaa myös siihen, minkä itse tietää, koska se on niin tärkeää, että jotenkin pitää sitä siellä mukana, koska mä en voi tietää sitä, mitä jonkun toinen tietää. Mä en voi se solidaarisuus on niin vaikea siitä näkökulmasta, koska se vaatii semmoista nöyryyttä ja sitä, että joutuu hyväksyä, että sit mun on oltava läsnä asioissa, jos mä en tiedä mitään, ja millä tavalla mä sitten kannattelen sitä niin kuin tuntematonta. Mut ehkä just sitä, että kun tuntee ja tietää ja rakastaa omaansa, ja jotenkin tuo sen ja on läsnä siinä myös. Joo, mulla on tosi jotenkin, tai sä vaan artikuloit sen niin hienosti, mutta mulla on jotenkin tosi samantyyppisiä niin kuin siinä mun omassa työssä, että mitä mä niin kuin teen tai mitä mä kirjoitan, että miten niin kuin pyrkii purkamaan sitä valtaa ja jotenkin semmoista tiettyä kieltä, joka pitää yllä jotain semmoista neutraaliutta asioista, jotka ei todella tosiasiassa ole neutraaleja. Ja sitten toi oli kans jotenkin
tosi ytimessä toi toinen puoli, että voisit myös jotenkin niin kuin tuoda esiin sitä, minkä tietää ja mitä rakastaa jotenkin. Ja sitten ehkä niin kuin Mustarinnan työssä niin se on tosi keskeinen arvo meille ja sitä me pyritään toteuttamaan parhaamme mukaan aina just siinä, että se niin kuin paikallisen tason lisäksi olisi just semmoinen globaali solidaarisuus. Kiitos Otso, ja jos haluat jatkaa meidän ringissä, niin olet tervetullut. Siis kaikki voidaan olla tässä nyt. Joo, minä näen täällä nyt, meillä on täällä 2 kysymystä ja juuri sille meillä taitaa nyt olla mukavasti aikaa. Ja sitten päästään valmistelemaan Ailu Vallen keikkaa. Niin otetaanko eka sieltä? Joo, tuu vaan tänne. Kiitos. Moi, mä oon Lea. Mä en ihan kuullut koko keskusteluun, niin nyt mä toivon, että tämä on asia, mitä te ette oikeasti käynyt läpi tässä. Mietin, kun tässä on nyt noussut monta kertaa tämä talouskasvu-asia ja jollain muutenkin tämmöinen niin kestämätön luonnonvarojen käyttö ja kestämätön elämäntyyli ja kaikki tämä niin kestämättömyys, niin tässä ei ole käytetty sanaa kapitalismi, niin sitten mä mietin sitä, että miten te niin kuin ajattelette siitä, että jotenkin, että jos nämä talousrakenteet on mahdottomia ja meidän tavat elää on mahdottomia, niin että just, että mitä, niin kuin minkälaisilla termeillä niissä puhuu ja kuinka paljon tekee jollain tavalla diplomatiaa tai hyväksyy ne rakenteet jollain tavalla omassa työssään, että onko, niin kuin, jos me kerran eletään katastrofien aikaa, niin onko, mitä mä sanoisin, mä mietin semmoista niin kuin hitautta ja nopeutta ja semmoista niin kuin radikaaliutta ja lempeyttä ja niin kuin näiden niin kuin suhdetta, että onko ne niin kuin, miten teidän töissä niin kuin esiintyy, että onko mahdollista jollain tavalla tehdä siitä semmoista hidasta, diplomaattista työtä ja sitten sen ohella pitää tehdä jotain niin kuin radikaalia ja niin kuin rohkeampaa ja nopeampaa. Että onko ne samaa aikaa vai niin kuin luuletteko, että jompikumpi niistä on vähän niin kuin tapa, miten toimia ja tehdä omaa työtä? Että jos nyt kerran ollaan katastrofeen ajassa, niin onko se niinku, mitkä niinku tyylit toimia ja tavat puhua on sitten jotenkin toimivia teidän mielestä? Minusta tuossa Roosa Meriläisen kanssa jutteli pari viikkoa sitten ja se sanoi tosi hyvin, että tämä on ihan kuolemaan tuomittu tämä teidän puhe kohtuusyhteiskunnasta, että ei kukaan halua kohtuutta, että kaikki haluaa enemmän ja ihanaa ja meidän pitää puhua siitä, että on enemmän rakkautta ja enemmän vaikka mitä, ja niin kuin lopettaa se semmoinen nihvunen puhe. Ja niin kyllä myös se on niin, että niin tuossa meidän niin kuin tieteen tuloksesta, kun puhutaan ja tehdään paljon yritysten kanssa, niin kyllä se on niin kuin valitettava totuus, että se kohtuus on, niin kuin, ei se etene se keskustelu, ei sitä, kukaan ei halua sitä kuulla. Ja siksi meidän pitää keksiä siihen niin kuin kiertoteitä, vaikka tuntuu, että kyllähän kaikki tietää, että vähentää on pakko. Mutta se on niin kuin valitettavasti minun näkökulma, että ei voi puhua ihan suoraan vieläkään. Voiko sanoa vielä tähän samaan, että kun Nemi, sinun tuohon kysymykseen, niin esimerkiksi järjestöissä, mä itse olen toiminut nyt 60 vuotta jo järjestöissä erilaisissa, ja tälläkin hetkellä, niin kun sä kysyit niitä, minkälaisia metodeita esimerkiksi käytettäisiin vaikka ongelmien ratkaisussa tällä hetkellä, niin anna kaikkien kukkien kukkia, eli kyllähän me vaikkapa luonnonsuojelujärjestöissä käytetään koko ajan, että sanotaan, että vähän nuorempi väki tällä hetkellä on aktiivisempaa kuin meidän ikäiset boomerit täällä. Mutta koko ajan tapahtuu Suomen tasolla niin eri luonnonsuojelujärjestöissä kaikkea tätä. On olemassa erilaisia ihmisryhmiä, jotkut on aktivisteja, kiipeivät tuonne puihin ja jotkut neuvottelee ja jotkut kirjoittaa valituksia ja lausuntoja ja niin poispäin. Ja sitten taas oikeastaan pohdinta siinä, että miksi sitä nyt sitten kutsutaanko me kapitalistiksi tai joskus muuksi. Joitakin
tahoja, niin oikeastaan mä ajattelen, että ei sillä oikeastaan mitään merkitystä. Oikeastaan se lopputulokselle ja sillä matkalla on suurin merkitys ja sillä tavalla, että kaikkia tarvitaan, kaikki erilaisia. Niin kun ajatellaan, metsäliike on aika uusi asia ja elokapinat, ne on tavattoman tärkeitä tällä hetkellä. Muistan itse, kun olin joskus aloittanut opintoja siinä 80-luvun alussa, niin Helsingissä käytiin sitten euro-ohjuksia. Vasta lähdettiin junalla Hämeenlinnasta opiskelijat ja marssittiin siellä stadissa ja niin poispäin. Ja koettiin, että ne oli tärkeitä asioita. Musta nämä kaikki eri sektorit on tosi tärkeitä asioita. Ja meidän pitäisi rohkaista toinen toisiamme tietysti koko ajan. Okei, eli näitä eri tyylejä, kuten itsekin ilmaisit, niin sitten niitä ei suljettu pois. Ja sitten kuulin sun mainitsevan juuri just niin kuin radikaalimman toiminnan, ja oliko sillä vastapari tässä? Niin, sellainen hitaampi ja reflektoiva ja lempeä. Joo. Olisiko tällä puolella vielä niin kuin pohtivat nopeat kommentit tästä, jotta me saadaan kuultua myös viimeinen kysymys? Nopeana kommenttina kyllä mun mielestä molempia tarvitaan, että tosi tärkeä on semmoinen radikaali toiminta ja myöskin jotenkin tila tulla yhteen ja hidastaa ja jotenkin sillai pyrkiä ajattelemaan nyanssilla, että mitä kohden mennään ja mitä kaikkea se voisi olla. Mun mielestä molemmilla on paikkansa. Joo, mä allekirjoitan myös täysin. Mulla oli jotenkin vaikea hyväksyä itsessäni, kun mä tajusin, että mä oon tosi hidas. Että mä en ole nopean toiminnan eläin. Ja sit joutui niinku olemaan sille, mutta kun mä en ole onneksi yksin tästä vastuussa. Ja kaikista tärkeintähän on, että meitä on. Ja me rakennetaan yhteisö ja nimenomaan niin, että me tuetaan siinä yhteisössä niitä meidän kaikkia tapoja toimia. Et sitten ne, jotka on nopealiikkeisempiä, niin toimii nopeammin ja sitten me hitaammat ollaan hitaampia. Kiitos. Ja sitten onko meillä, hän on täällä lähellä. Kiitos. Mä oon tämmönen nopea toimija, niin mä olin tullut valmiina. Itse kiitos kauheasti kaikille kaikista puheenvuoroista. Tässä onkin puhuttu paljon tunteista, mitä liittyy näihin asioihin. On mainittu ainakin rakkaus ja toivo ja suru. Niin haluaisinkin kysyä teiltä, että niin kuin minkälainen suhde teillä on teidän tunteisiin, eli ehkä kutsun niitä ympäristötunteiksi. Mä itse tykkään puhua paljon niin kuin ympäristösurusta ja siitä, että miten pitäisi jotenkin puhua. Tai että puhutaan paljon ympäristöahdistuksesta. Mä ajattelin, että ahdistus on niin kuin käsittelemättömiä tunteita. Ja sen takana on sit sitä niin kuin surua ja raivoa, mitä pitäisi käsitellä. Onko teillä ollut suruprosesseja tai raivoprosesseja tai minkälainen suhde teillä on teidän ympäristötunteisiin? Mulla on aika paljon ajatuksia just tähän teemaan liittyen, mutta mä en nyt niitä kaikkia jotenkin tässä, että päästään eteenpäin, mutta mä koen ton saman jotenkin, että se niin kuin ahdistus on ehkä just, että jos se on semmoinen tunne, joka jää käsittelemättä, niin sit se johtaa vaan lamaantumiseen, että on niin kuin helpompi jotenkin olla toimimatta ja niin, että sen takia musta on ollut tosi tärkeää just nimenomaan olla läsnä niille niin kuin surulle ja raivolle eri tavoin ja jotenkin ymmärtää ja jotenkin hyväksyä se, että ne voi olla myös lomittain, että samaan aikaan pitää jotenkin juhlistaa sitä, mitä täällä vielä on ja jotenkin nähdä se, mitä täällä on ja sitten mitä enemmän on läsnä sille, niin sitä enemmän pitää surra sitä kaikkea, mikä koko ajan katoaa. Mulle tuli sana kompensaatio mieleen tuosta omista kokemuksista, kun on varmaan kymmeniä kertoja, että on ollut surua ja valtavaa raivoa ihan suoraan sanottuna ja todella vaikea jopa hillitä itseään joskus. Niin mulla on itsellään tullut semmoinen, se on oma henkilökohtainen, että mä sisunnun siinä hetkessä ja sitten kohti seuraavaa voittoa. Eli esimerkiksi jos joku typerä hakkuu on tehty, niin sitten käydään taistelemaan sitä kovemmin.
kohti seuraavaa voittoa. Ja siinä tunteessa kannattaa sitten verkostoitua, ja että pystyy rohkaisemaan vaikka sit omalla esimerkillään muitakin. Et jotenkin näin mä ainakin olen käsitellyt näitä asioita. No, siis mulla ei ole niin kauheasti tästä tunteita, että me vaan niinku suoritan. Sellaistakin tarvitaan. Välikommenttina siis musta on ihanaa, että nämä ympäristötunnepaneelipuheenvuorokierrokset, näissä on joskus niinku tällainen vaihteleva dynamiikka, kun joskus me ollaan vaan kaikki tosi surullisia. Mä myös ajattelen sitä, että rakkaus ei ole tunne, vaan rakkaus on verbi. Rakkautta tehdään. Toivo on myös verbi ennen kaikkea. Et mä ajattelen, että suru on ehkä tunne. Ja sit mä en tiedä, ja sit se toiminta on, mikä siitä seuraa. Ehkä se on rakkautta aika usein. Mutta jotenkin, että se on tärkeää muistaa, että vapaus on myös verbi. Että kaikki se, mitä ikinä jotenkin tunteekin, niin ohjaa sitä toimintaa, joka on rakkautta. Rakkaus on verbi. Kiitos ihana Soivan metsän yhteisö. Tämä oli meidän puheohjelma tällä kertaa. Rakkaus on verbi, vapaus on verbi, toivo on verbi. Kiitokset yleisölle ja kaikki sitten jumppaamaan seuraavalle keikalle ja sekoilemaan yleisöön. Ihan upea keikka luvassa.